No!
Tässä on meidän seura aito legenda. Jere Seppälä. Ja hän on ollut vielä meitä huudattaa ja annetaan nyt mikki hänelle. Pidetäänkö sama mikä viimeksi? Eikö se ole ihan hyvä? Täällä on näin paljon jengiä ja mitä tekin olette jaksanut tätä touhua kattoo, niin kyllä oikeesti ihan pirun hienoa ja iso kiitos teille, että olette tukenut tässä näinä aikoina ja en mä tiedä, kyllä tässä liikuttuu ihan, että kyllä tää te olette ihan pirun hienoa ja me kyllä ansaitaan, Espoo ansaitsee kyllä liigakiekkoilua, että kyllä mä haluaisin, että tää homma jatkuisi ja en mä tiedä. Oikeesti kiitos. Kiitos teille kaikille. Things to say, right? Of course. Okay.
All right, you wanted an English or a Swedish? English! English? All right. I'll take it in English, everybody gets it. All right, just want to thank everybody for the awesome support we had here, especially the last, two months here. Like, it's been awesome. It means a lot for us guys, and it's way more fun to be out on the ice when we got this support, especially when there's been some I don't know how to put it, but stupid. Yeah, not so difficult. yeah, that's the nice way. yet again, I would just want to thank you all for the awesome support here, and just keep it up. You guys are the best. Thank you. No niin, nyt saatiin. Nyt saatiin Jyrki tänne. Kiitos. Jyrki, me kaikki rakastetaan sua ja älä tuu. Ekko! Mitäs tuo rakastaa? Ja Jyväskylän rakastaa sua myös. Ja sä oot tehnyt ihan helvetin hienoa duunia. Sä oot aina sanonut tänne Espooseen kaikki pelaajat, jotka sä oot halunnut, ja koskaan ei ollut mitään ongelmia sen suhteen. Ja nyt me haluttais kuulla sun tästä niinku muutama sana. Vaikka mun tähän väliin heittää yhä analyysistä. Ei saa. Et missään nimessä. Palokkalaista huumoria muutama sana. Elikkä hei, kiitoksia teille kaikille. On ollut ihan mielettömän hienoa, että te olette jaksanut koko tätä porukkaa ja meitä kannustaa niin kuin koko tämän raskaan kauden. Että siitä on saatu oikeasti paljon energiaa tuosta teidän työstä. Tai en mä tiedä, ei tuo työltä mun mielestä näytä kyllä. Tietää. Mutta se on iso asia, että te olette olleet mukana tuossa noin. Ja se ehkä kuvastaa hyvin paljon teitä, minkälaisia ihmisiä tässä porukassa on, koska monihan olisi helposti jättänyt tässä tilanteessa niin leikin kesken. Ja tuossa itse asiassa kiittelin joukkueen tuon pelin jälkeen, että kyllä niin kuin iso kiitos kuuluu tuonne pelaajille siitä, että plussi on pysynyt niin sanotusti positiivisessa mielessä myöskin siellä otsikoissa. Että ja siitä kuuluu myös kiitos teille, koska vaikka välillä on kaikenlaista uutista, niin kuin rapaa tässä roiskuu, niin kuin pitääkin. Myös joskus päävalmentajalla. Oliko se levonen kenttiä? Mutta hei, todellakin kiitoksia on ollut, sanotaanko näin, että silloin kun tulin tänne, niin oli monenlaisia syitä, minkä takia tulin tänne. Ja yksi syy oli se, että oli tarkoitus, että mä olis otettu tommonen Mestaruus. Se valitettavasti ei toteutunut, mutta pari kertaa päästiin playereihin ja tehtiin siellä hommaa. Ja viimeinen kausi meni sitten miten meni, mutta koitettiin kuitenkin taistella teidän tuella, ja kuten sanottu, mielenkiintoiset kolme kautta on takana, ja elämä jatkuu sitten kaikin puolin, mutta haluan vielä kerran kiittää teitä kaikkia tästä ajasta. On ollut mielenkiintoista ja on ollut paljon mielenkiintoisia pelaajia ja paljon mielenkiintoisia tapahtumia, ja
totta kai niitä hyviä ja huonoja hetkiä, jotka kuuluu elämään ja jääkiekkoon. Kiitos teille kaikille ja olkaahan ihmisiksi ja nauttikaa kotimatkasta. Ei, se on rauhassa, sano edetään.